Vuosi on 1983. Helsingissä pidetään ensimmäiset yleisurheilun MM-kisat. Metro laajenee kamppiin, antaen hyvän tekosyyn käydä kisoissa. Samana vuonna Motorola julkaisee maailman ensimmäisen matkapuhelimen piristämään metromatkoja. Etelä-Mantereella mitataan mittaushistorian kylmin lämpötila, -89,2 pakkasastetta. Sveitsiläinen kelloseppä tuo markkinoille ensimmäisen rannekellomallistonsa, ja saksalaiset hullaantuvat ilmapalloista. Mikä tärkeintä, videopelit ja pelihallit elävät kulta-aikaansa. Italialainen putkimies saa ensimmäisen pelikaappinsa, ja tuhansia videopelejä viedään kaatopaikalle ja... Hetkinen, siis mitä? Kyllä, seurasi suuri videopeliromahdus. Mutta pelastaja kuikuilee jo horisontissa. Japanissa lähes 100 vuotta vanha pelikorttien valmistaja lähettää kiukkuisen apinan pelastamaan pelialan. Minä olen Laser Timo, lähes legendaarinen ja melkein menestynyt pelihaamo, sekä oppaani videopelaamisen historiaa. Tervetuloa Galaxin pelihuoneeseen! Siistiä! Tossa oli tosi paljon infoa taas. Kyllä. Mulle jäi mieleen, no ainakin se, että Nintendo oli aluksi siis korttipeli. Mä en tiennyt, että tuli noin radikaali videopelien niin kuin romahdus. Se oli kyllä jännä. Sitten siellä oli myös se, että Motorola julkaisi sen ensimmäisen kännykän periaatteessa, joo, niin kuin matkapuhelin. Se oli kyllä vähän enemmän kuin radiopuhelin näköinen, että semmoinen voisi olla nykyään joku semmoinen lastenlelu. Todellakin. Oh. Ja no, Nintendosta puhuttiin, niin mulla on aika hyvä veikkaus, että mitä tuolta saattaa kyllä löytyä. Mullakin. Kyllä mullakin. Pitäisikö selvittää? Selvitetään. Noniin, NYT. Nintendo-laite. Nintendo Entertainment System, eli NES, julkaistiin nimellä Family Computer vuonna 1983. Lähes 100-vuotias peliyhtiö Nintendo valmisti alun perin pelikortteja, mutta oli äskettäin menestynyt arcade-pelien parissa, kuten Donkey Kong ja Mario Bros. Atarin menestyksen myötä he halusivat luoda oman konsolinsa. Haastajana ja kilpailijana aloittanut Nintendo nousi lopulta pelastajaksi koko pelimaailmalle. Varustettuna mahtavilla 8-bittisillä grafiikoilla ja integroidulla äänellä, Nintendo toi ensimmäistä kertaa arcade-pelikokemuksen kaikkien kansalaisten koteihin. NES puhalsi pelimaailman takaisin henkiin, ja pian Nintendo oli kaikkialla. Monet nykypäivänkin tunnetuimmista pelihahmoista saivat alkunsa NESillä, kuten Zelda, Metroid ja Mega Man. Vaikka Mario Bros. Seikkailut alkoivatkin arcade-pelissä, hekin löysivät pysyvän kodin NESillä. Terveisiä muuten veljeksille. Keittiön kraana tiputtaa edelleen. Minullakin oli oma pelin NESille, Timo Time, josta julkaistiin himoittu, mutta sitäkin rajoitetumpi painos. No okei, yksi prototyyppi, joka ei päätynyt tuotantoon. Vielä. Game over. Aika läppä. Kyllä. Siis mulle jäi heti mieleen se, että NES, Nintendo Entertainment System, NES. Aa, siis mä oon miettinyt, mä ajattelin, että mä oon vaan jotenkin niinku missannut jotain. Niin. Että sitä vaan nyt sanotaan NES, siis ei siinä nyt ole mitään syytä, mutta totta. Niinpä. Mulla oli toi, että siinä niin monet hahmot tavallaan on lähteet tuolta. Niinpä. Tai silleen mä oon jotenkin ajatellut, että joku Zelda, että se on niinku nykyajan juttu. Niin. En mä edes tiennyt, että se on ollut niin terolle. Itse asiassa mäkään en tiennyt tosta Zeldasta. Mä tiesin silleen Donkey Kongin, Marion, Mega Manin myös, mutta Zelda, mä luulen, että se oli vähän uudempi juttu, mutta ei. Kyllä. Huomasitko, kun katsoi noita pelejä, niin miten paljon ne oli kehittynyt, jos katsoo sitä Atarin niitä pelejä? Todellakin. Ja tossakin puhuttiin siitä, että mahtavalla 8-bittisellä niin kuin teknologialla nykyäänhän se on aika huono, mutta kyllä. Silloin se oli iso juttu. Niinpä. Saku ja Emma. Tämän päivän harjoituspeli Ice Climber julkaistiin Nintendolle vuonna 1985 ja Suomessa peliä jaettiin NES-laitteen mukana. Se oli ensimmäinen peli, jota suomalaiset pääsivät Nintendolla pelaamaan. Peli oli myös presidentti Mauno Koiviston lemppari. Okei. Mauno Koiviston lemppari. Eli pare olla aika hyvä. Joo, niinpä. Ja start. Joo, kyllä mä tämän tiiän. Mä oon pelannut Gameboylle tota. Oikeesti? Joo. Tää on hauska peli. Tässä voi hakata. Joo. Eli hakkaa noita ja sitten mun mielestä B:llä, joo, B:llä. Mikä möllykkä tuolta tuli? Jeti tai joku semmonen. Pystytkö tulla yli tän? Ei pysty. Lintu, mitä mä teen tuolle lintulle? Lyö sitä. En lyö. Missäs mä nyt oon? Mitä tapahtui? Mihin sä katosit? Sä pääsit bonus stageille. Nappaa noi tuolta. Tai siis ei, kun älä nappaa, ne vie sun pisteet. Et mitä ei kannata koskea tässä niihin. Hypätä ton pilven päälle varmaan. Joo. Mä ehkä vähän huijasin. Sä saat lisää pisteitä noista. Oikeesti? Mä halusin huijaa, kato, kun mä en päässyt. Niin, tuli tommonen katkera. Niin. Katkera niin. Sieltä. Mä oon pahoillani oikeesti. Mistä mä pääsen tonne? Miten sul tuli noin paljon enemmän kato, pisteitä? Kato, mä sain linnun. Sieltä tuli 800 pistettä. Game over! Oi. Sä edes saatte sen videon, vaikka sä voitat. Tuu. Noin. Mä sain sentään karkkia. Ei, älä...
No niin, tää oli vika. No niin. Tää ei edes ollut se oikea peli, tai tässä niin ei saa rankkua. Onneksi. Niin. Taisi ollut niin epäreilua. Emma ja Saku. Kilpailupelinne on tänään suuri ja mahtava Super Mario Bros. Tämä 1985 julkaistu peli oli välitön hitti ja edelleen myydyimpien videopelien top 10. Tämän haasteen voittaa eniten pisteitä kerännyt pelaaja ja häviäjää odottaa hirmuinen rangaistus. Oho, oho, kovat panokset. On kyllä. Mä sanon vaan tässä vaiheessa, että oikeesti mä toivon sun puolesta, että se rangaistus ei ole niin paha, koska voitto tulee kotiin täällä. Mä oon pelannut Super Marioa niin paljon. Mäkin oon pelannut, mutta mä oon ollut se pikkusisko, jolle on annettu semmoinen ohja, joka ei toimi. Tai ohja, jossa ei ole vaikka pattereita. Ja sitten mä oon vaan yrittänyt pelata. Noni. Okei, tää lähtee jo. Eli sä pelaat sitten vissiin eka Mariolla. Ja mä oon sitten Luigi, mä veikkaan. Noni, ensimmäinen. Sieltä, oi. Aha. Sieltä tulee tatti. Otetaan tatti. No, mä tiedän, että jos tulee tähän ja hyppää. Oikeesti, en ois tota tiennyt. Mitä tuossa tapahtuu? Mä sain lisää elämän. Ui, ui, ui. Huh. Varmasti hyvä. Onneksi mulla oli toi sieni. Nyt oli vähän noloa. Ja Luigilla kun petää, niin pääsee aina pitkälle. Totta, sulla on Luigi nyt. Niin. Ehkä siinä on ero. Se on helpompi hahmo. Se voi olla. Se voi olla. Mä muistan lapsen, mua oikeastaan pelotti tää niinku kenttä vähän sen. Kun siis tää on tietysti pimeä. On. Ja sielläkin nää värit on ihan eri. Joo, siis mulla on ollut sama, tai että mä en oo siitä uskaltanut pelata, että vaikka mä oisin tässä levelissä, niin sit mä oon jättänyt sen vaan siihen. Joo. Oi, mä oon kyllä nyt vähän luuser no, tässä, niin. Tässä tattiukussa. Menee. Katsopa tää. Mut mitä, ethän sä saa sit noit pisteit noista? En saakaan, mut täällä on hauska kata. Oh no, tuossa on toi tatti. Hei, mitä täällä tapahtuu? Mä tarviin uusinnan, koska toi on saanut enemmän treeniä. Huomaatko, mitä mä meinaan, että mä olin pahoillani? En mä kyllä vielä näe tätä, koska sul menee vähän... Ai, mitä menee? Apua! Ei, älkää nyt heittäkö noit. Moi moi! Mikä toi jo? Hieno. Joku tramppa se on vissiin, mutta... Tosi hieno. Nyt. Se hyppää aasta, Emma, se hyppää aasta. Oikeesti, mun on niin hyvä fiilis tästä. Ei! Mä tiesin, että tolleen käy! Okei. Mä en nyt ota kiirettä. Mario game over. Mut mulla on 2 elämää vielä jäljellä. Onpa hyvä. Miks mä noin? Ei! Ei. Karma. Ei. Mä haluan uusinnan tästä. Mä haluan tästä uusinnan. Oikeesti, koska jos valitaan tällaisia pelejä, jossa on epäreilu lähtötilanne, ei... Miettikää nyt olympialaisia. Ei siellä laiteta niinku samaan sarjaan. Tää on mun häpäisyä. Tää on... Moi, Saku. Moi. Mukava olla täällä. Sä kasvattanut viikset aika nopeesti. Otin just vähän mallia. Voi kurjuus. Emman pelit eivät menneet ihan putkeen. Ja rangaistuksena hän saa siivota kaikki Yle Tampereen WC-tilat. Mamma mia. Miten mä täällä siivoon? Siis en kai mä tuota pönttöä siivoon. Totta kai siivoon. Ei sitä tarvii siivota. Siksi sulla on hanskat tossa. Mikä mä ikinä nähnytkään tällaista. Mä oon miettinyt siis niinku, media-alan duuni on varmaan tosi monipuolista ja pääsee tekemään vähän kaikkea, eiks niin? Tosi kiva. Hyvä. Osko 3? Oho, hei, Emma. Se oli siinä. Noni, hienosti tehty. Menossakko mä käyn vielä tässä, hei.